Ei törmätty taas. Se ei nyt mennyt ihan oikein. Tämä menee siis hyvin. Minä menen kohta uuteen videoon kaverin. Ja en ihan ehdi naamojakaan. Ei ihan näe. Ihan heti tässä joumossa me pois. Joukossa me. Oho, me kissat tiellä, sori. Ja tää on hyvä video. Kai. Josta ja tossa on pikkuinen väli. Koska oho. Sori. Ja tossa tulee A, niin noita kerää, kun vielä yhden, niin saa jättiläisrobotin. Ja kun hän kuolee, tämä jakso loppuu tähän, eli se olisi bye.